Jes, se on ampurulaa ja tänään on karkauspäivä. Hyvää karkauspäivää. Ja karkauspäivänä voi vähän niin kuin tehdä sellaisia erilaisia juttuja. Ja joo ei, Vitu mitä spessiä. Ihan vaan otin kameran mukaan, kun mä lähden salilla käymään. Ajattelin kuvata videoita. Pitkästä aikaa videoa taas. Koska mä muuten viimeis kuvasin. Mulla on vähän tää kuvaukseen tämmönen juttu tullut vähän semmoiseksi niinku yleensäkin YouTube. Ja haluaisin vähän siitä kysellä, että mitä YouTube on sulle tänä päivänä? Mitä YouTube on sinulle tänä päivänä? Se voisi olla tän teema. Mä itse asiassa en oo hirveesti itse katsellut YouTube-videoita. Ja eilen mä vähän kattelin videoita. Ja puhutaan siitä. Joo, tosiaan pitkästä aikaa tsiikailin videoita. Mä oon nyt vähän niinku... Ja vaan sen takia vissiin, kun mulla on ollut niin hirveästi kaikenlaista häslinkiä ja... Sit halunnut vähän ehkä tietoisestikin ottaa etäisyyttä tubekulttuuriin ja... Pitkästä aikaa tsiikasin ja... Sit tuli monia, mitä mä en oikeesti tsiikannut, että mä niinku... Vähän niinku kattelin, sit mä niinku kävin läpi mun tilauksia, mitä mä olin tilannut. Mä olin hämmästynyt, että aika moni, jota mä oon joskus tilannut, oli poistanut kaikki videot. Tai sit niiden videot oli ihan äärimmäisen vanhoja. Ja sit oli niinku aika monia, jotka on niin sanottuja tunnettuja tubettajia. Niin näillä oli sitten, että suunnilleen ties mitä on ja menevät kovaa. Ja sit on nää... No sitten ei hirveesti ollut tästä tubetourista. Onko teillä ollut minkälaisia ajatuksia tubetourista? Mut mihin niin kun sun mielestä suomalainen tube on tällä hetkellä menossa? Onko se muutos ollut hyvä? Onko se ollut huono? Sehän on ihan selvä asia, että jonkinnäköinen muutos on aina ollut tapahtumassa. Mutta heitä sä jotakin ajatuksia. Mitä mieltä sä oot suomitubesta tänä päivänä? Koska se vähän kiinnostaisi. Koska itsekin katson olevani ainakin jonkinnäköinen osa suomalaista tubea. Ainakin ollut joskus, en tiedä. Nykyään tää mun aktiivisuus on kyllä ollut vähän sitä sun tätä. Moi. Sitä sun tätä, mutta heitä kommentteja. Millaisia videoita sä katot tänä päivänä? Millaisia videoita sä katoit 3 vuotta sitten? Ja onko se muutos ollut sun mielestä hyvä tähän päivään? Heitä jotain virkistävää siitä. Mut joo, meitsi menee taas treenaamaan. Mulla on nyt vähän mennyt aikataulut mun valmentajan kanssa. Hänellä oli vähän tuossa mahavaivaa ja mä oon tullut vähän omatoimisesti treenaamaan, käydä kuntosalilla. Mä oon nyt aika paljon aerobista lisännyt mun treeniin ja tällä lailla. Mutta enemmäkseen punttiin kuitenkin, mutta aerobista. Eli mä oon nyt sitä juoksumattoa vetänyt aika lailla ja näin. Et ihan ajattelin tehdä sillä lailla, koska mä oon nyt aika paljon lisäravinteita hankkinut. Jos kiinnostusta on, minkälaiset on mun lisäravinteet. Koska mä oon nyt huomannut, että kannattaa käyttää noita lisäravinteita. Mä olin aina vähän skeptinen niihin, mutta nyt mä sitten tein niin, että mä ostin oikeasti aika täyttävän. Ja sit kun niihin kanssa käy vähän niin kuin kaikkien muidenkin kanssa, että kun sä innostut ostamaan jotakin, niin sit sä lopulta ostat koko paketin. Moro! Päivää! Tervetuloa! Mitä kuuluu? Pääsit vaan YouTube-videolle. Nyt sä pääsit. Meneekö tää YouTube? Tää menee Snake. Älä leikkaa mua pois tästä. En leikkaa. Mitä siellä? Mikäs sun nimi on? Toni. Morjesta. Arben. Moi moi. Mirko. Terve terve. Ootsä mennä salille? Joo. Sitten samalla kuvaa video. Tässä jäbät. Terveisi äitille. Tästä tuli vähän tämmönen Snake. Ei siinä. Iisisti. Joo. Noni, nähdään. Moi. Moi. Kyllä jätket tuli fotobommaamaan. Mut joo, että mitä lisäravinteita sä käytät ja kiinnostaako, että mä teen sellaisen, että kyllä mä jossain vaiheessa varmaan teen. Joo, oli hyvät treenit, kulki, nyt kulki ihan hyvin ja tosiaan niin, ihan poikki. Mä huomasin, että mä oon nyt tehnyt taas sillä lailla, että mä oon treenannut ihan törkeesti, pakko ottaa vähän iisisti. Tossakin joku vaatekauppa, onks kokemusta? Pakko ottaa iisisti. Mä ajattelin, että mä vedän vielä yhdet jalkatreenit. Nyt oli oikkari ja olkapäät. Nyt vedetään jalkatreenit. Ja sitten yritän saada sen mun nyrkkeilijävalmentaja, jos se olisi toipunut siitä mahavaivastaan. Ja saataisiin vedetty sen kanssa jotkut treenit. Moro! Tässä näkee tuttuja koko ajan. Se on sittenkin vanhoja seurakuntalaisia. Ne kyseli, että ootko käynyt seurakunnassa. Sanoin, en ole käynyt.
yritti puhua mua sinne, en mennyt. Niin. Nyt yhdet jalkatreenit ja sitten enemmän aerobista. Ja tosiaan, niin mä voisin tehdä myös mun lisäravinteista vähän videoa, jos kiinnostaa, koska mä huomannut, että syön nyt nykyään aika paljon. Vähän liikaakin. Mä syön muuten näitä proteiinejakin joulun jälkeen ja joulun ennen, niin ihan liian isoja annoksia. Mutta mä totutin mun kroppan siihen, että suuri yksi osa mun ruokavaliosta on näitä proteiineja. Ei kokonaan, että nykyään niin huomattavasti enemmän kaikkea muutakin. Yksi lämmin ateria per päivä, sitten leipää ja tällaista. Mutta niistä voisi tehdä jonkunnäköisen pienen videon, koska niitä tulee nyt popsittua ja niistä on oikeasti aika paljon hyötyä. Niin katsotaan vähän jossain vaiheessa, minkälaisia lisäravinteita meitsi käyttää. Tähän loppuun mä haluaisin vielä, että onko kenellekään tuttu tämä Ismo Alangon albumi Taiteilijaelämää? Täytyy kaivaa se täältä esiin. Ismo Alangon ostin 6 eurolla. Tsiikat, kuunnelkaa. Oletko koskaan ihmetellyt valtamerten oikeutta olla niin syviä? Olla niin syviä. Oletko todella hyvä levy. Mä voisin tehdä tästä analyysin ja muutenkin videon tosta aiheesta Taiteilijaelämä. Tästäkin tulee varmasti nimikkobiisi enimmäkseen mieleen, mutta jos sulla on mahdollisuus hankkia tää levy, hanki ja kuuntele, koska on erittäin hyvä konseptilevy. Ja mitä mieltä sä oot konseptilevystä? Tuli mieleen, että tehdäänkö enää nykyään konseptilevyjä samalla lailla kuin ennen vanhaa. Tää on erittäin hyvä konseptilevy. Kaikki biisit koskettavat taiteilijaa elämää. Yes. Mut hei, tsemppiä, moi!